Eli Mikael Bergdahl tuli tänään kolmanneksi miesten 1500 metrin finaalissa. Millainen juoksu se oli noin ylipäätään? No ei siinä autonut muu kuin lähtee keskellä jukkaa peesaamaan niin kauan kuin pystyy vaan. Ja oma ainetta hakemaan siinä samalla. Joo. Te tiesitte tästä vedosta tietenkin, millaisia tunteita se hapon vetoasia teissä aiheutti, kaikki ne juoksijoissa? No kyllä se mun mielestä on ihan positiivinen asia, että ennätyksiä varten mä ainakin juoksen ja tossa oli aivan tilaisuus yrittää ennätystä, mutta valitettavasti tänään se ei tullut. Mites kausi jatkuu? 800 metriä meni hyvin siihen ennätyksen huulille. Edelleen haetaan lähemmäksi sitä 3:40 tässä vielä kauden vanhetessa. Kyllä se on tarkoitus siinä tästä ennätystä parempaa suuntaan. Tässä pitäisi olla vielä aika paljon varaa parantaa. Mikäs se, kun mennään sinne Barcelonan ensi vuoden EM-kisoihin, niin mitkä ne tulosajat ovat sitten siellä? No 3:42 tasan taitaa olla ainakin Euroopan liiton raja, että kai siihen suuri rajakin tulee. Mites kausi jatkuu nyt tästä sitten vielä? No keskiviikkona pitäisi olla tonni 5 Lahdessa. Lahteen? Siellä on uusi yritys sitten ennätys. Selvä. Oikein paljon onnitteluja kaikkien faniesi puolesta. Kiitos.